Stora Enson kanssa historia lähtee 80-luvun lopulta. Ahas varasto, että todennäköisesti joutuu käymään puuautolla hyvinkin välillä tyhjentämässä, että iso savotta on kyseessä. Tervetuloa Antti, sanoo se, ja sitten tehtaan. Käynnistetäänpäs koneet. Tässä ehkä puukentällä tämä liikennöinti on se haasteellisin. Yhteistoiminta, pelisäännöt pitää olla kaikilla selvät. Meillä oli just hyvä juttu menossa tässä. Minä olen Antti Tukiainen, toinen yrittäjä tässä meidän firmassa. Ja 2000-luvun alussa tulin silloin isälle töihin ja nyt yrittäjänä ollut reilu 10 vuotta. Nyt ollaan menossa tuonne Enson puille Suovupaloselle hakemaan mäntykuitua Varkauden tehtaille. Stora Enson kanssa historia lähtee 80-luvun lopulta, että isä on aikoinaan silloin 80-luvun lopulla aloittanut ajamaan Enson puita ja siitä lähtien niitä ajettu. Tehtaina Varkaus on se pääpaikka, mihin ajettu, ja sitten juna-asemille. Ja puittoakin tehtiin paljon aikaisemmin ja nythän siinä oli taukoa monta vuotta ja nyt sitäkin taas on aloitettu. Täällä on Tornaattorin metsiä paljon ja tältä Suovunsalolta ajettu monta kymmentä vuotta. Että iso alue täällä ja puut ei lopu koskaan, että kasvaa aina uutta tilalle paljon. No niin, tästäpä käännytään sitten Suovulle. Suovusalolle. Täällä on hyvä metsätieverkosto, niin 10 kilometrejä mettäautoteitä. Niin täällä jos karttaa ei kato, niin eksyy vielä. Täällähän nämä näkyy olevankin. Annissa on vielä vähän tilaa ja tuosta otetaan noita mäntykuituja, niin käydään ensin vaan kääntämässä. Nyt tullaan kääntöpaikalle. Tässä laitetaan keula tuonne oikealle ja pakitetaan omalle puolelle. Katsotaan saadaanko tämä yhdistelmä ympäri. Ihan hyvä ristys, leveä ristyskääntö. Rattaat ilmaan kärristä, niin siitä se sitten kääntyy. Pää ulos ikkunasta, kun ei ole se peileistä pakittaa. Sinnepä se luiskahti. Yköisellä purkki. Kerrankin. Ihan videomateriaalia. Remmi takaisin kiinni, niin ei puutu penkiltä. Siellä on tämmöisen suurmetsänomistaja mailla ja tehdään tuossa avohakkuuta vähän ja harvennusta tehdään. Niin tää on tämmöistä kesäaikaista hakkuuta, kun tämmöisellä mäntykankaalla toimitaan, niin tätä on hyvä tehdä ja kantavuus riittää, että pystytään harvennuksia tekemään sitten kesäaikaan. Joo, eli tämä on nyt toinen harvennus, että kasvatusmännikköjä
harvennetaan huonot pois ja jätetään parhaat mahdollisuuden mukaan pystyyn. Ahas varastopaikka, että tämä on tämmönen tiessä mutka ja se on mutkaraja sitten tämän maanomistaja. Maan naapurimaalla hän ei saa laittaa puita, niin ahas varasto, että todennäköisesti joutuu kämmän puuautolla hyvinkin välillä tyhjentämässä, että iso savotta on kyseessä. Se on niin kuin erittäin tärkeää se, että yritysten välinen yhteistyö pelaa. Ja kyllä näillä tuntuu ainakin hyvin tämä yhteistyö pelaavan, että pystytään sitten sillä tavalla toimimaan vähän ahtamassakin paikassa. No nimenomaan se lähinnä on, että näin motomiehenä niin ilmoita ajomiehelle, että jos jossain on vaikea kohta ja mistä kautta se mahdollisesti kannattaa kiertää. Ja sitten jos on oma työskentely eessä jotain puita, niin mahdollisesti, että mistä kannattaisi ruveta ajamaan sitten. Tässäkin on semmosia rappuja tuolla, semmosia niin motomieheltä hyvä kysyä, että vähän pitääkö kannattaa ajaa. Jos on huono kohta, niin periaatteessa kun valtalajit mitä on, tässä on mäntykuitu ja mäntytukki, että pinootte aloitetaan tekemään silleen, että vaikka valtalajihan, että sille on tilaa riittävästi. No mehtäpalon aikaan pitää hyvin tarkkana olla. Se saattaa telaa iskeä kiven tai muuta ajokoneen koura kolahtaa kiven, motokoura kolahtaa kiven. Siitä syntyy sitten kipinöitä hyvin useasti ja tarpeeksi kuiva maa kun on, niin se saattaa sitten lähteä se kuntaa sitten palaamaan hyvinkin herkästi. Että se pitää koko ajan olla varpaillaan tässä ja seurata tätä tilannetta, että rupeeko savu nousemaan taaksepäin kateella ja ympäristössä seurata. Ja lähtiessä sitten kun töistä lähtee, niin silloin pitää muistaa katsoa sinne työmaallekin päin, että ei savu nouse mistään. Että meillähän on, jos sattuu syttymään, niin on nestesammuttimet on. 2 kappaletta löytyy, että niillä se ihan kohtuu hyvästi sammuu sitten, jos sattuu semmosia. Tämä työmaa, mitä minä nyt harvennan tässä osittain, niin koneetteko pitkäisellä aloitin urani 11 vuotta sitten tässä metässä ja nyt niin sanotusti ympyrä vähän niin kuin sulkeuttu, että en tiedä sitten mitä sen tämän jälkeen, että pitääkö nyt lopettaa nämä hommat vai jatketaanko. No niin, nyt kun tehaskurma tehdään, niin takanippu on jo tehty ja tuossa pankkojako pitää olla semmonen, että kurottajalla pystyy hyvin purkamaan. Niin pankkoväli pitää olla tarpeeksi leveä ja että kurottaja saa keskipisteestä ottaa sitten nostaa kuorma ylös, niin se pysyy vaaterissa. Nyt laitetaan takanippu taakse ja katsotaan tuossa etunipussa pankkojako kohdalle. Tässä joutuu kolmospankkoa aina vähän taaksepäin laittamaan, että tuo väli tulee sopivan mittaiseksi. Se laitetaan tuohon ja sitten ruvetaan kuorman tekkoon taas. Pohjalle pitää katsoa tuosta pitkiä puita, että ne pysyy pankoilla hyvin. Ensimmäinen kourallinen katsotaan tuohon noin ja tarkasti, että ei jää puita tuonne tipu pankolta poikkeen. Tässä sattuu hyvin nyt hyvin pitkiä puita just tuohon pinnaan, niin tuosta vaan niitä kyyttiin. Nyt tässä on pankkojako tosi leveä, niin kurottaja on hyvä purkkaa sitä varkaudessa. Kuorma pois. Kaikilta toimijoilta meillä edellytetään se, että me toimitaan turvallisesti ja jokainen pääsee kotiin joka päivä että ilman vahinkoja. Ja se, että kaikki turvalaitteet on kunnossa, että me tehdään tarkastuksia koneisiin, autoihin välillä, että kaikki turvavarusteet ja kaikki turvalaitteet on kunnossa niissä. Ja jokainen tekee turvallisuushavaintoja. Saadaan niin näitä epäkohtiakin sitten esille, mitä siellä on. Ja voidaan sitten mekin omalta osaltamme yhtiön puolelta parantaa turvallisuutta sitten. Nyt meillä on kuorma päällä. Tuosta valitaan kuormapohja, suunnittele. Sitten kartalta valitaan erää, missä ollaan. Se löytyy tuosta nuin ja klikataan sitä ja valitaan siitä mäntykuitu ja kiinnitetään. Ja se on kiinnitetty kuormaan se rivi ja tuosta sitten painetaan ajaa ja tänne saadaan sitten kuorman paino ilmoitettua tuohon. Laitetaan
kuorman paino, koko kuorma ja tallennetaan ja puita jäi ja kuorma on mukana kuormalla eli nosturi mukana. Ja sitten painetaan kuorma lastattu ja laitetaan tuohon, että ollaan 12 Varkaudessa ja sitten on kuorma lastattu. Sitten lähdetään kohti Varkautta. Nyt käännytään sellutehtaan portille. Tässä on kulunvalvonta. Kaikilla on henkilökohtainen kulkukortti, millä pääsee sisälle tehtaalle, kun on kaikki kurssit käyty. Nyt käytetään kortti lukiossa ja tervetuloa Antti sanoo se ja sitten tehtaalle. No niin, nyt ollaan Varkauden tehtaalla, niin turvavarusteet, turvakengät, pitkät housut huomioväreillä, pitkähäinen paita huomioväreillä, kypärä, suojalasit ja huomiohanskat. Tässä on kuormaliinojen irrotuspaikka, otetaan liinat irti ja sen jälkeen ajetaan tuohon vaakalle. Olemme tässä Stora Enson Varkauden sellutehtaan kuorimossa tällä hetkellä ja minä olen Timo Seppä ja toimin Stora Ensossa kuljetuksen operaatioasiantuntijana. Minun vastuulla on tämä Varkauden tehtaiden sellutehtaan, sahan ja LVL:n raakapuun toimitukset ja sitten minulla on 3 kuljetusyritystä vastuulla ja yksi näistä on Kalla Foresti. Minä viikoittain tarkennan tehtaan terminaaliesihenkilön kanssa kunkin viikon tehtaan tarpeita. Terminaaliesihenkilö tietää tehtaan käynnit ja varastotilanteet ja nämä määrät minä sitten jaen kuljetusyrittäjille kuljetusyrittäjien varastojen tai kuukausikiintiöiden suhteessa. Mä oon Lappalaisen Jali ja terminaaliesihenkilönä tässä Varkaudessa nyt ollut sellaisen 5 vuotta ja nyt ollaan tässä omassa valtakunnassa eli puukentällä. Vastaan tästä alueesta ja puumäärästä tehasasiakkaalle. No niin, nyt on riimut irrotettu, niin sitten lähdetään vaakalle seuraavaksi. Otetaan kuorma vastaan. Varkauteen otetaan pelkästään mänty ja kuitua. Sitä tehas syö, siitä tehdään sitten se lopullinen tuote, että lehtipuuta ei meille oteta ollenkaan. Varkauden osalta ollaan vielä, kun ollaan keskellä kaupunkia, niin täällä on tilat on tosi ahtaat ja kompaktit. Kaikki on lähestulkoon viimeisen päälle mietitty, että saadaan toimimaan, on riittävästi tilaa jokaisella sitten toimia siinä tehtaan sisällä niitä omia mitä tekevät. Ja tässä ehkä puukentällä tämä liikennöinti on se haasteellisin. Tässä liikkuu paljon itse puuautoja, on hakeautoja, on sisäistä kuljetusta, jonkun verran huoltoliikennettä kulkee ja tilat on sen verran ahtaat. Tässä se yhteistoiminta, pelisäännöt pitää olla kaikilla selvät. No niin, käynnistetäänpäs koneet. Minä olen Veli-Matti Halonen
tullut Alstromin aikaan puutavarahommiin 81 vuonna. Olin uittohommissa ja sieltä siirryin sitten joskus 80-luvun lopussa niin noihin mittaustehtäviin, jossa paljon kyllä automiehin kanssa olin tekemisissä. Että silloin se automatisoitiin niin paljon, että siinä ei tarvittu henkilöitä. 2005-2006 joskus silloin siirryin näihin kurottajahommiin sitten ja jonkun verran noita kuorma-operaattorihommia on myös tehnyt. No niin, tässäpä onkin hyvän näköinen kuorma mulle. Kuljettaja on valmiina siellä. Kauha on jo suurin piirtein laitettu suoraksi tuossa ja nyt yritetään löytää tuosta semmoinen keskikohta nipusta. Aika huonosti näkyy kyllä tuo kuski, että se on tuolla, usein on tämmöinen tilanne, että se on tuolla nipun takana ja nosturin takana. Että sillä mä kyllä tykkään yleensä tuolta kärrin etummaista aloittaa, mutta monta kertaa kai se on tuo kauha vähän ylöspäin näytti. Nyt puristan kauhan kiinni. Yksi puu meinoo ja kokeillaanpa se vielä napata mukaan. Niin noin, nyt sillä pitäisi olla kaikki ja vähän odotetaan, että kuljettaja nousee tuonne siirtyy riittävän kauas. Kuljettajan pitäisi olla noin 10 metrin päässä aina tuossa nostoaikana. Hienosti lähti, hyvin oli tehty kuorma. Mä en tiedä onko nykyään tuo aisapituus vähän lyhentynyt, mutta että tuo tosiaan tuosta nupista nostaessa monta kertaa haastavata. Että siinä ei taho tuota merkkejä näkyä, että joskus ei näe kuin pelkästään kuljettajan kasvot. Että se ei aina arvaa sitten niitä käsimerkkiä otettaisiin. No niin, tässä nyt laitan tänne sulatuskuljettimelle tämän nipun ja siitä sen matka kohta jatkuu tuonne kuormoruntumaan. Siihen tuli paino tuohon tietokoneelle samalla ja se kirjautuu, kourasovellus kirjaa sen niin kuin luovutetuksi tehtaaseen tuon nipun. Kokeillaan, tuo kärrin etummainen on todella hyvin kyllä tehty tämä kuorma, että kaikkein haastavinta on yleensä sitten, kun on noita kolmosia. Niitä voi olla joskus jopa varmaan 40% nipusta ja kun on yritetty tuonne sitten saada silleen, että ne ei tielle tippus, niin ne aiheuttaa joskus meille vähän ongelmia nostaessa. Yleensä on, että kuski niin kuin seuraa tuon puolen kauhista ja minä seuraan tämän omaan puolen. Taas kuljettaja siirtyy oikein oppisesti tuonne nosta-ajaksi vähän kauemmaksi. Mä äsken laitoin tuon nipun tuonne pöytään, niin operaattori käynnisti tuon sulatuskuljettimen ja kun mä pystyn tähän perään laittamaan toiseen. Tässä on semmoinen systeemi nyt, että ei yleensä niin kuin päällekkäin tätä lastattaisi. Otetaan vähän, että siihen tulee väliä, että ne muuten tahtoo tuossa, mitä sanotaan elefantin korviksi, niitä levennyksiä tuossa sulatuskuljettimen suulla, niin tahtovat puut nousta muuten pystyyn ja siinä on aina vaara, että niitä sitten silpoutuu ja tulee hävikkiä. Joo, me on Tirkkosen Sanna täältä Savosta kotoisin ja 8 vuotta on ollut kone- ja kuorma-autoalalla hommissa ja ihan pienestä asti ollut kiinnostus kaikkiin moottoriajoneuvoihin, että sieltä se on lähtenyt. Tässä kurottajahommassa on nyt niin kuin alustavasti kesätöissä, että minä en ole tässä ollut kuin vasta pari kuukautta. Teppien tosi tärkeänä tässä puuautopurussa, että nämä niput on tosiaan kuormattu oikeita, helppo koneella purkaa ja turvallinen. Ja niin kuin tässä on oikein malliesimerkki nyt, miten nämä kuormat kuuluu tehdä. Että kun olisi kaikki aina samanlaisia, niin olisi helpompi. Suurimmaksi osaksi ne on, mutta välillä on myös semmoisiakin nippuja, että joko pankot on huonosti tai sitten on myös se nippu huonosti, että siinä joutuu sitten vähän jo kikkailemaan niin sanotulla sivusiirrolla ja muuta. Ja sitten joskus on silleen, että joutuu laittaa kuskin purkamaan itse, että on sen verran kehno kuorma tai joku nipuista. Kyllä niin kuin voisi sanoa, että 98% minun kohdalla niin on sattunut hyvin kyllä kuormat. Ja asiakaspalvelutyötähän tämä on puolin ja toisin, että itse on kyllä tykännyt jouhevasti on mennyt nämä hommat niin kuin puukuskien kanssa.
No niin, kuorma on purettu ja nyt ajetaan tyhjänä tuohon vaakalle. Ja tullessa käyttiin korva päällä siinä ja nyt käydään tyhjänä, niin saadaan sitten kuorman painotietoon. Tähän rauhallinen ajo ja ei teräviä jarrutuksia. Sitten käyvät tuolla kopissa. Se on muistettava, että tehtaalta poistuttaessa puhdistetaan myös ajoneuvot roskista. Kaupungin kaduille niitä roskia ei haluta ihan yleisen siisteyden vuoksi. Sitten lähdetään kohti Kuopioon. Harjapaikalle ja ei kun ajamaan. Oma henkilökohtainen tavoite tässä Varkauden työympäristössä. Ehkä aikaisemmin ollut tällainen ajattelumalli, että pelataan samaa lajia eri joukkueissa, mutta vieläkö kehitetään tätä toimintaa ja yhteistyötä, että lopputuloksena olisi, että samaa lajia pelattaisiin samassa joukkueessa, niin silloin työskentely on huomattavasti helpompaa ja mukavampaa kaikille.